kunnossa. Ai vittu. Minulla oli vihreät saatana. Ai saatana. Ai vittu. Pakettiauto perkele. Ai. Vittu. No, onneksi oli turvavyö. Nyt poliisit paikalle. Helvetti. Oho. Ei perkele. Auto ihan paskana. En minä varmasti. Hän nyt joutuu Pakukoski maksamaan. Niin jo. Nyt perkele. Otetaan muuten poliisit paikalle. Sinä oot silminnäkijä. Joo. Soitaa. Hyppä kyytiin. Vittu. Helvetti. Juu, ei vissiin karata. Juu, ei vissiin. Saatana sekopää. Helvetti. Pysähdy. En tiedä. Pysähdy. Mitä helvetti? Joku ihan Täällä hullu. saatana sekopäätö täällä on. Pysähdy saatana. Pysähdy. Hei, No, miksi sä ajoit mua päin? äijä sä ite tulit satassa sieltä. Äijä, mulla on vihreät valot. Sit sä tulit semmosista hirvees kaaressa. Ja Hei, sitä mulla on paitsi vihreät. Mulla oli vittu vihi. Mulla oli vittu vihreät. Ja sulla Oli on meillä se kolomio. vihreä. Mulla on vihreät. Ei ollut mitään kolmioa, kun se on valoristeys. Mulla on vihreät. Höpö. On 450 nyt tähän kätteen. Pistäkö mobile päälle? Pistäkö mobile päälle? Ei. Pistät mobile päälle, nyt sä et lähetä minnekään, hei! Hei! Rekkari ylös, ota kuva! Laita sen kuva! Joo, minä koitan, mutta minulla on vähän huono tämä kamera tässä. Autappa. No, Minä sain. kuva saatu. Minä sain. Juu, minäkin. No niin. No helvetin hyvä. Nyt päästään sit poliisille soittaa, niin. The next day. Mitä vittu? Ei voi olla samat äijät. Sama äijä, ei voi olla. Ei jumalauta. Miten se on Ei pikku jumalauta. Äijä, kato mitä sä teit meidän Kato mitä autolla. tein mun autolla. Äijä, sä oot Äijä, kirjallisesti mun äijä, kaistalla. Sä tulit liian nopea tuon. vittu Sä Sitten oot me teivät sitä. kirjaimellisesti mun kaistalla. Äijä, sä Mun tulit. kaista menee vittu yli tässä näin. Äijä, ymmärrät Mun sä? Sä tulit Sama vitun äijä ei liian- voi olla.